Osaan sanoa 10 kielellä kiitos. Osaan hyvää uutta vuotta toivottaa. Mutta aamuöisin loistavaa tähteä en kiinni saa. Saatan kohtaa vaikeudet silmästä silmään. Saatan olla Viisari! 7! Ai. Täällä oli nopeampi. Täällä oli nopeampi. Puolueellisia tuolla. Ei täällä oli ihan selvästi nopeampi. Ääni kulkee niin hitaasti, että te kuulitte tuon ja te kuulitte tuon. Minä luulen, että se olet ehkä nopeampi, mutta... Vasta mut, jos se sopii sinun pilkkaan. Ui! Ei takai pyssy. Pääveke. Hyvä. Kovaa kappaa. Pääveke. Oi. Anteeksi. Se oli ihan hyvä. Jenni, jatkoks mä tätä? Otaks mä vielä näittenkin? Kaikki ankat selvisi ihan koskemattomana. Joo. Eli 2 päätä ja... Tajuan mä elämisen taikaa. Pelasta minut, jos sinulla on aikaa. Nää puhalla. Videllä. Joo, no niin, jatketaan. Hyvä. Lähti hakee lisää. Pelasta. Ronto ei tunne kipua. Elämän virtaan. Pelasta mut, jos se sopii sinun pilkkaan. Pelasta mut. Pelasta mut. Heikosti tajuan mä elämisen taikaan. Pelasta mut, jos sinulla on aikaa. Pelasta mut. Nyt ei ole tätä ohjeita. Jalka ylös! Jalka ylös! Siihen! Koska olisipa se pudotus. Noin. Pikku hetki. Stop. Siellä on. Joo, täällä. Noniin. Sitten maahan. Maahan. Nyt pitää mennä matalaksi. Kerran maahan. Ja poika. Sitten ryömi eteenpäin. Alemmas. Hyvä, ja jatkuu. Oiks ylös? Ei vielä alemmas. Mahdollisimman alhaan. Nyt ihan sika alas. Jatka. Mene. Tää on seuraava ryhmä tai seuraava pari lähtee aina Vähän niinku oikealle päin. No ja sit ihan alhaan. Alemmas. Ei, alemmas. Kohta osuu. Ei ois voinut mennä yli. Ei, alemmas. Mene. Hyvä. Alemmas. No niin, sitten alemmas vielä vähän eteenpäin. Sitten ylös. Tunnut eteenpäin, siitä haet se korkea tulee. Kato, kuuntelet vaan. Okei. Ja sit vettä takaisin sinne. Niin. Siihen ylös. Siihen
Niin. Nyt. Sitten alas. Alas. Mä voin ottaa sun toisesta. No niin, ja sitten. Hyvä tänne päin. Okei, jos oli siinä, nyt se on. Sitten tunnusteles, mitä tuossa sulla eessä. Vähän alaspäin. Alemmas. No, siinä. Ja sitten mitäs, kuinka korkealle tää jatkuus tunnustele? Joo. Anna rappuset. Vanna. Joo, okei, ja sitten aloitat sieltä alusta. Joo. Tälle. Sitä ei kaadu. Niin. Niin, ja sitten pitäisi hypätä alas. Hyppy, iso, hyppy. Niin, ja sitten ryömit maaliin. Ei kaadu. Joo, joo. Ryömi mahdollisimman alhaalla. Siinä pitää Nyt pitää vähän alittaa vielä jotain. Noniin. Onks vielä jotain? Joo, joo. Eteenpäin. Vielä. Jatkuu vielä. Vähän vielä. Ja pikkasen vielä. Onko se siellä? Pitää alittaa. Ai, no sit pitää varmaan katsoa tästä seuraavasta ympäristä. Joo, se on just siellä. Kokeile ihan sieltä syvältä vaan, olisiko se siellä. Olisiko se siellä? Ei näytä olevan. No pitäisikö sun kokeilla vielä tästä kolmannesta? Joo, just sitä. Eikö hei, siihen se olikin. Mitä mä en nähnyt sitä? Se on ollut se koko ajan. Kiitos. Sä voit jäädä auttaa saattaa tonne rantaan päin. Ja siellä on niitä ämpäreitä ja voi vähän huudetta käppäsiä vedessä vaikka. Okei, istuu seuraava tulla. Että yksi sun leiri lapsista on hukannut sen rakkaan golfpallon. Golfpallo on siellä tosi tärkeä. Ja se on jossain täällä, tässä on 3 tällaista ämpäriä. Pitäisikö sua ottaa etsiä, se on varmaan jossain täällä. No, missä on mitään ämpäriä? Siinä on eka. Kokeilepa sieltä ihan. Vai onko? Voiko sitä juoda? En mä ehkä joo. Sitten älä vielä siitä, kun tässä on tämmönen niinku, tää näyttää aika lupaavaa, koska se täällä on. Nää on taas mitä pernomussi jäi siitä. Tästä ihan... Joo. Joo, uskottele sä vaan itelles, että se on sitä pernamussia. Ja avaimien toisessa. Löytyykö sieltä? En mä ainakaan löydä. Ei vaan. Okei. Ei oo. No kokeile vielä tosta, pitäisikö Hei, haluut sä? Laita he takas sen. Eti vielä tosta kolmannesta, jos löytyy sieltä. Tässä, missä se on? Siellä. Tässä. Joo, sieltä sisältä kokeile. Ei tässä oo mitään. Toiselta puolelta. Tuolla. Ei, siinähän se oli. Ai jaha. Ihan näkyvillä. Ei ole. Sit voi viedä tohon rantaan. Mä otan tästä kädestä kiinni. Ei, käsikalvolle. Älä tolleen nyt kysy sen yli. Hei, onks siellä päin pranttoja? Näitä pranttoja. Lisää. Hei, älä lotraa. Hei. Pidä kättä vaan sieltä, se lähtee. Minä tarttuisin sinun kysymättä, minä pelkäsin sinun sain olla. Minä tarttuisin sinun kysymättä, minä pelkäsin sinun sain olla. Minä tarttuisin sinun kysymättä, minä pelkäsin sinun sain olla. Minä tarttuisin sinun kysymättä, minä pelkäsin sinun sain olla. Olet todella kaunis, elä vain yhden kerran. Olet todella Minä olen tänään Laurin kanssa kirjoittanut. Mä annan lauseen ja te toistatte sen perässä. Niin, että ette nielaise niitä vaahtokarkkeja, mitä teillä on suussanne. Mä oon kerrottu Nyt tämän se ei kaiken oo alkukarkkeista. Okei? Miska, puoliksi pois. No niin, ootteko valmiita? Onks kaikki ymmärtänyt nyt? No niin. Täten lupaan Täten olla hyvä brontto. hyvä brontto. Käytän sadetakkia sateella. Käytän sadetakkia sateella. Juon vessat kunnialla. Vessat kunnialla. Ja tietysti suoritan nakkeja jalat ruvella. Tietysti suoritan nakkeja jalat. Lupaan myös lasten hyväksi Lupaan myös lasten olla syömättä kanttiinia tyhjäksi. olla syömättä kanttiina tyhjäksi. Ohjelmat teen 1000 ja 100. Ohjelmat teen 1000 ja 100.
Sen jälkeen Brontto-sohvalla makaan. Sen jälkeen Brontto-sohvalla makaan. Brontto-ohjaajia rakastan. Brontto-ohjaajia rakastan. Heidän vuokseen vaikka varpaani pakastan. Varpaani pakastan. Bronttona lupaan olla kaikkia näitä. Lupaan olla kaikkia näitä. Vaikka saisin täitä. Vaikka saisin täitä. Ja nyt tämän valan päätteeksi saatte laittaa riisutun jalkanne sinne ämpäriin. Vanhat Brontot voivat auttaa. Saatte syödä ne vaahtokarkit. Voit ottaa pois. Tämän jälkeen kiva pelata Hyvä. jepa! Hienosti meni. Nyt te ootte kunnon Bronttoja. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Before you came into my life, I missed you so bad, I missed you so bad, I missed you so, so bad. Before you came into my life, I missed you so bad, and you should know that I missed you so, so Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one flow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how. Oli ystäviä, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriin. Ennen joulua silmänsä raottaa. En vielä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata, kunnes on tullut sen aika juuri.